kyllä mä niin kaikkeni teen noilla sukelluksilla, että enpä siellä kuole. Norjan-reissuun lähdettiin oikeastaan sillä ajatuksella, että meidän oli tarkoitus mennä kuvaamaan se reitti läpi, se syvä osuus, koska sitä ei ole kuvattu koskaan aikaisemmin. Onko sulla 2 happea? Mutta se on kotimatkaa varten. Tai jos tulee joku hätä. Ihan hyvillä fiiliksillä oltiin lähdössä liikenteeseen. Siitä sitten tuli sellainen ongelmien vyöry, että tuli semmoinen vaan mieleen, että jää kaikki sinne nyt. Kaksi suomalaismiestä on kuollut sukellusonnettomuudessa Pohjois-Norjassa. We couldn't even access that part of the cave. This really is just too dangerous. It's not worth to risk your own lives. Me koetaan, että se on meidän homma mennä hakemaan pojat kotiin. Eihän meille ole jätetty muuta vaihtoehtoa. Ei haluaisi enää kokea mitään vastaavaa. Se oli taas sellainen kylsällä kirveellä olisi ottanut kättä irti. Tuli semmoinen hetki, että tiedät, että tämä menee aivan vituiksi koko homma. Jos itselle sattuu jotain, niin miten perheelle käy? Ei me vaan voida jättää niitä jätkiä sinne luolaan.